Remo täällä ja tämä on Matka mestaruuteen osa 11. Kutosdivaria jatketaan 2/3 osalla, mutta video aloitetaan lahjoituksella. Täällä meillä on maalivahtiboostissa vaihtotarjous. Ja katsotaan, kuka on tämän kyseisen lahjoituksen suorittajana. Daniel Harhala 300. Eli 13-vuotias helsinkiläinen nimeltä Daniel Harhala. Laittoi mulle kuvat hänen tiimistä ja katsotaan, että tuolla on ykkösketjus palat Smith, Eberle, jatkuu siitä Cogliano, Ribeiro, Forsberg, Peron, Anisimov, Hörnqvist, Kadro, Sutterto, Fouli. Ja helsinkiläinen huomaa tuolta oikeasta yläkulmasta siellä logon paikalla näin ollen. Pakistossa Hämhuis, Vatanen, Jänle, Strollman, Ledi, Klingberg ja Antti Niemi, Neuwirth, ja tuo valmentaja on Ivanski, sen huomaa kyllä myöskin. Jotenka katsotaas, mitä tää Danielin lahjoitus oikein sisältää. Näytä vaihtotarjous. 7 000 Paul Stastny ja Ryan Callahan, 2/85. Tämä on erittäin hyvä lahjoitus, muistettakoon tämä nykyinen HUTin taso. Täältä löytyy Stastny ja Callahanin tiedot. Iso palkkasia pelaaja, kyllä. Kiitokset siis Daniel Harhalalle tästä lahjoituksesta. Hyväksytään tarjous ja rukataan vähän joukkuetta tämän lahjoituksen myötä. Kiitos siis tästä. Elikkä Daniel halusi, että mä käytän näitä pelaajia ja kyllähän mä voin niitä tässä episodissa käyttää, eli näissä peleissä, mitä tässä videossa näkyy. Mutta sitten jatkossa, niin mä oon ehdoton mun pisteissä, mun hyökkäjien ranking pisteissä. Kälähänille se on 431,6 ja Stastnylle 433,6, eli Stastny on itse asiassa paljonkin parempi. Muistakaa, että siellä on 80 aloituksetkin vielä päälle siihen. Jotenka mä nyt korvasin sieltä Banejadin ja sitten Helmin tähän kyseisen videoon. Mutta sitten jatkoa varten, niin katsotaan sitten, mitä tulee tapahtumaan. Mut näillä eväillä siis tässä videossa. Vaihtelu tekee varmaan ihan hyvää. Ei ne Helmi ja sitten toi Zibaneja, niin nehän ei nyt kauheasti pisteitä oo mulla tehnyt, mutta ei nyt tosin oo tuolla ylivoimillakaan ollut kumpikaan niistä. Se nyt voi ehkä selittyä silläkin. No, mutta nyt siis videon pääaiheeseen, elikkä divarimatseihin. Kutos divarissa. Joukkue katsottiin just äsken, jotenka nyt voidaan heti mennä saman tien peliin. No, sehän löysi nopeasti. Tää on varmaan hyvä aika. Vapaapäiviä täällä joilla. Aitis 81, KK on paidat. Sillä on, kato, sillä on myös tästä, niin siellä. Ykkössentteri, kapteeni varmaankin. Jaha, mä olin näköjään kotijoukku, että taas vaihteeksi puhelimen netillä. Oikeesti, toi kuulosti pelottavalta. Tästä vastaan tästä. Tulee sidonaisena tää alku tästä. Oho. Hyvin alku. Nyt se saa pikkasen vahvemman aloittajan tästä niin sinne Koglianoa vastaan. Pousak tulee kin. Ja siellä on 1-0 saman tien aaveilla. Tää on tosi ekaa minuuttia. Keto hätrik Cogliano. Se oli alivoimamaali. Aika kontroversiaal eka minuutti sanoi. Ekaksi jäähy ja sitten parikymmenen sekunnin päästä avausmaali 1-0. Tulee, ehtiikö vielä tulla tasoitus ekan minuutin aikana? Ja Stastny tulee sieltä niin. Oi, kuoli lähellä se syötti Filppula lapaan kiinni jopa peräti. Katoin, että varma maali, mutta ehkä se oli vähän väärin sijoittunut säesin. Okei, pitää muistaa, että tän äijän rutiinit nyt sitten. Stastny on ihan flameissa. Ottaa vaan kalasteluja täällä. Letestuu aloitukset. Se on kyllä hyvät aloitukset sille testuun. Tää on kyllä ihan fiksua ja fiksusti käyttää sen pelaaja tuolla. Joo, aika saan taas lisää YV:tä. Onko YV-pakit alkaa olla vähän väsynyt? Taas sulla on Hansali, voi että. Nyt tossa olisi kyllä vähän fiksuinta sitoa tossa tilanteessa. Se sitoo. Että kun tää on fiksua ja kyllä. 2-0 siitä. Mites tota tommosesta maalista voi oikein sanoa? Siis onks toi niinku, nyt meni taas kyllä ihan sanattomaksi. Mä vaan testasin sitä ja se toimi. En mä ollut edes treeneissä vetänyt tommosia ikinä missään vaiheessa. Hei, siellähän on Kamaleri aivan cheesinä one-timerissa semin ohi. Stastny tulee sieltä. Stastny pitää hallussa.
mä vaan pääsin jotenkin läpi sieltä. Siis te näitte ton tilanteen. Siis mä ihan täysin pullamössä tuurilla pääsin sieltä läpi. Se vaan tökki, mutta kahden ajan lävitse. Ai ai ai, toi näkyy, että se on maali. Lämäri syötöllä sisään. Lisää maaleja. Oho. Lämärisyöttöjä taas. Niitä on tullut nyt yllättävän paljon kyllä täällä. Se näkyy silleen hidastetusta filmistä, kun lagas sen verran. Ekan erän jälkeen sitten 4-0. On kyllä lagannut ihan huomattavasti, mutta ei se haittaa niin kauan, kunnes ei mene poikki. Kuitenkin menee poikki. Ai, nyt kyllä pelasin vähän huonosti. Se pääsi läpi sieltä, mutta se ei vedä suorista paikoista. Mä tiedän, että se hakee vaikka syöttöä. Koska mä nyt oon katsellut vähän tämän äijän peliä tässä. Vilppula pääsee kalaa. Vaan lisää kalaa. Nyt on kyllä maali. Ei tolppa. Joo, opetellaan ennustamista taas vaihteeksi. Toinen lämärisyöttö maali. Nonni, tehdäänkö se ennätyksiä? Mikäs tässä nyt oikein on? Mä oon nyt harjoitellut niitä niin paljon ja ne on niin tappavan tehokkaita. Pakko vaan vedellä niitä. Huhhuh. Ja se on niin hieno maalintekotapakin vielä. Se on mun mielestä hienoin maalintekotapa, mikä tässä pelissä on. Koska se vaatii semmoista ajoittamista ja oveluutta, että huhhuh. Pääsen täältä tällä seminin läpi. Olisiko kolmas mitä? Oi. Tolppa tosta. Taas tolppa. Okei. 5-0. Toisen erän jälkeen. Mike Emmerich todellakin tarvitsee sitä restiä. Mut kattokaa noita statseja. Sinällään se aika tasasta. Mulla on laukaisuprosentti taas tulossa siihen huippulukemiin se taas vaihteeksi. 50. Täällä on kattelua noita syöttöpaikkoja. Oho, snaippipaikka. Maali siitä. Jätinpäs aikas vapaaksi, pakko myöntää itekin. Sieltä ei, se vaan mene läpi se syöttö. Tässä on kato lämäri syöttöjä. Ei, taas tolppaa. Ootteko te ihan tosissaan ne tän niinku... Oho. Ei vaan tuu sitä viimeistä maalia. Ei tuu tostakaan. Vähän laukaisuprosentti ehkä vähän heikentyi tässä vikassa erässä. Kun en ole nyt tehnyt oikeastaan maaleja ja sitten vielä Votti ottaa mulle alivoimaa minuuttien loppu. Ei se sullakaan näköjään kauhean hyvin osu sitten. Mutta tää oli mun mielestä hyvä hakea niitä syöttöjä, mutta sinänsä niinku ne syötöt oli oikeastaan ainut. Ei niinku muista paikoista nyt paljon tullut sille niitä paikkoja sitten. No ois nyt mennyt edes. Tää oli kyllä vähän kummallinen peli. Hirvittävän kaksijakoinen niin kuin joka paikassa, sekä ekalta minuutilta ja sitten koko niin kuin pelinkin osalta. Pisteitä siitä kylläkin sen kaksi kappaletta, se on kyllä hyvä juttu. Mut kun katsoo noita statseja, niin... Vilppula verpata vatanen siellä, niin... Mutta siis kuitenkin. Täältä vois katsoa niin tää Vilppulan maalin, tää oli aika jänske. Nyt pistin vaan L2-set pohjaan tuohon ja pamautin. Pikku vahvistus Rajan Kälähän takosen toisen näistä lämärisyöttömaaleista. Tässä Vyrbata pääsee kaikkien lävitse. Kammaleen reitti sen toisen. Pojoin. Valmiina siihen toiseen matsiin. Täältä nimittäin tullaan aika nopealla tahdilla. Seuraava matsiin tulee vastaan Troy McClure. Tää on jostain Ruotsista. Okei, sillä on joku Johan Franzén kapteenina. Mä oon taas vieras. No, mulla on hyvä, parempi olla mun mielestä vieras. No ei silloin kun Pötker Vermette. Ja Voracek? Okei. Niin tämähän on tuo Voracek, ei kun Franzén. Sama pelinumero. Pelästyin jo oikein. Franzén ja kalaa. Toi Franzénin kurinlaisuus on kyllä aika heikko. Nopeimpia syöttöjä ilman, että niihin tulee noi äijät, ihme äijät aina väliin. Taas joku on siinä välissä. Miten ne aina tuleekin sieltä? Tossa olisi kyllä pitänyt painaa R1:stä. Nyt pitää peruuttaa. Hui darlinki, hei nyt kyllä. Tässä on nyt jotain kummallista tässä pelissä. Hei. Nyt on kyllä haamuvaihe. Etukulma snipe. 1-0. Nyt katso, että siihen saattaisi nyt olla kyllä semmoset
hyvänoloiset mahdollisuudet. Ja nelosketju vasemmasta laidasta Hageriin. Se on just vetänytkin just noita etukulmasnaippeja. Aika jänskää. No kai nyt, kun se on lehti siellä vasemmassa laidassa. Jahas, maali. Siis ihan tuurilla toikin kääntö tuli mulle tuolta ja vyrmatasa iske kahteen. Ollaan siis käytännössä ihan... Siis järkyttävä mies hässäkkä siinä ja yhtäkkiä se kiekko vaan on mulla siellä 2-0 vastaan hyökkäys kohti maalia. Siis mikä... Tää peli... Taas sama juttu. Ihme kääntöjä vaan. No tossa kyllä täytyy sanoa, että kyllä mä onnistuin syöttää aika nopeasti tossa tilanteessa, mutta siis kuitenkin. Potti se sen karvas sieltä. Oho. Taas meinas käydä niinku ihan sama juttu tossa. Toi oli sentään taidolla saatu paikka. Ekan erän jälkeen 3-0. Mun pitää parantaa otteita. Statsit näyttää kyllä aika semmoset, mitä ne oikein pitäskin suhteessa noin hyökkäysalan aikaa laukauksi. Mut silti tuurilla on ollut oma osansa. Täällä on kaikki ihme saadit ja tämmöset siellä. Toi olisi muuten ollut lämärisyöttö maali, jos ei olisi tuossa koukkua tullut, sanonpahan vaan. Maali. Ennustinpas Semin Vantaimerista YV:llä. Eipähän ole muuten eka kerta tässä sarjassa, kun näin pääsi tapahtumaan. Snipe. Taasko maali? Nyt mä katsoin, se asento näytti niin semmoiselta PS3-maiselta, että Mike Greeni pääsi vetää tracksnipea viivalta pakilla. Se oli pakille toinen tracksnipe tässä sarjassa. Vatanen oli kyllä vetänyt ensimmäisenkin jokunen aika sitten jo. Mä en nyt tiedä, että... Mulla nyt oli päässä semmoset ajatukset, jotka eivät liittyneet tuohon maalintekotapaan, mutta oli varmaan kyllä ne, jotka varsinkin NHL-15 pelasi niinku PS4-nelosella koko vuoden, niin toi näytti varmaan aika tyhmältä pelaamiselta, mutta mulla oli semmonen mieli päässä, että ei tosta voi tehdä maalia, mutta äijä vetää mulle veiviä ilman veiviä. Ja mä vaan pääsin sieltä läpi. Backhand forehand, pum pum pum. Ei tullu yli. Ja taas lämärisyöttö maali. Kolmas samassa episodissa. Huhhuh. Ai, ai, ai. Tämä vire on kyllä huima. Taas virran. Ai, niinku näyttääkö, että tuli ohjatuksi? Näyttääkö? Siis... Ainakin lämärisyöttö maaleissa, niin kyllä tuntuu olevan ihan pro minä ainakin tässä. Katoo nyt sitä maalivahti Pavelekkiä. Eikö sä ota aloitusta? Ei. Nyt on kyllä tullut aika paljon eroa jo tosta kyllä näkyy. Vaikka mulla oli niitä tolppia hirveesti siinä edellisessä matsissa ja toi lukemat on nyt... Niin toi, noi lukemat on nyt kyllä ihan oikeutetut, että... Tää on nyt kyllä vähän heikompi kuin se edellinen äijä. Sieltä asti Semin one-timer. Siis tää Semin on vaan ihan täys kone. Tolppaan pääsi. Pääs. Nyt pitää kyllä Semininkin rynnätä puolustamaan pikkuhiljaa. Mut jos joku Cogliano pääsee läpi. Mikä toi oli? Ehkä jos olisi vaan niinku alkanut vetämään niinku kunnollisia veivejä ja sieltä vähän veiviä peliin. Pitääkö minä sanoa? Mitä tuon nimi voisi olla? Maalin sivustalta tuleminen rystyllä etukulmaan. Ekaa kertaa piti maalivahdilla kiekko hallustas koko pelissä. Ja sitten on Semin highlightin vuoro. Se tulee jälleen. Se on niin kone. Vantaimereita kaukko. Laukojan paikalla se on ollut koko pelin siellä. Etukulmaan pujottaa vielä. Rystyveivi. Nyt jakson sentään kärsivällisesti vetää niinku ihan perusrystyveivin, enkä lähtenyt mitään sooloilemaan. Niin sittenhän se läpi ajo yllättäen meneekin sisään.
Snipe, mitä sä oikein huidoit siinä mun edessä? Crack snipea peliä sieltä. Siis että sentään, mitäs tässä nyt oikein sitten tässä pelissä nyt tapahtuu? Kaikki mahdolliset maalit tulivat jälleen tehtyä, paitsi se kuuluisa Finseri, mitä tässä sarjassa ei ole vielä nähty yhtäkään. Eteenpäin lyhkuva äijä, en mä ehtinyt sieltä, ois varmaan kannattanut syöttää tuossa. Vielä 3.40kin vielä jäljellä, tässä on kyllä mennyt pitkään. Toi pitkä on kyllä korjattu, sen huomaa kyllä. Ai mulle taas lisää YV:tä. Maali. Ei uskomaton torjunta Pavelkilta. Mä oon vaan tämmönen. Lakaa niin paljon. Yksi vielä siitä. Ei. Ei. No, taas vaihteeksi tuli maalia. Paljonko? Mun maaliero tässä videossa kahdessa pelissä 16-2. Sieltä on saatu noita. Ja putosdivarin ratkaisu jätetään siis osaan 3-3. Siinä päästään kutosdivarista pois. Oli sitten tulokset minkälaisia vaan. Vyrpata Semin, kaksi äijää hätrikit. Vain Seministä tuli kuitenkin se päähighlightti. Pysy poissa paitsi, josta hyökkäyksen kiekon menetykset. Miinusta, miinusta. No sitten oli taas kyllä semmottia. Kamaa. Niin täällä oli taas vaihteeksi tämmönen lämärisyöttömaali. Stastnin se nyt syötti sitten. Voi voi. Semmoset oli Kälähänin ja Stastnin pelit. Elikkä nyt homma menee silleen, että mun ei tarvi sanoa tästä seuraavassa episodissa varmaan. Niin ihan jees äijät oli. Mut Helmi ja Zibanejad palaa omille paikoilleen sitten osaan 12, elikkä siihen kutostivarin ratkaisu osaan. Mä lopettelen tätä videoa tältä erää. Tää oli tämmöttiä kamaa. Nähdään siis siinä kutosdivarin finaalissa. Ei siitä sen enempää. Näkemiin tältä erää.